Moro, mä oon ja mä nopsan kommentoida jälleen kerran ikuisuusaihetta, eli valtiojohdon ja ylimmän virkajohdon autohankintoja. Sillä tänä aamuna tuli hyvin mielenkiintoinen uutinen aiheesta. Iltasanomat oli selvittäneet, että millä ylintä virkajohtoa kuljetetaan. Ja ihan ensimmäinen nuanssi on tietysti se, että tota Helsingin poliisilaitos sai yli saantuhannen euron Mersun itselleen, kun sisäministeri Maria Ohisalo vaihtoi diesel Mersun hybridibemaariin. Ja totta kai tämä ilmastohan nyt sitten pelastettiin sillä, että tosiaan saantuhannen euron Mersu vaihettiin 62 000 euron euron tota, ja, ja, tota tämä mun mielestä alleviivaa hienosti sitä, että et kuinka välinpitämätön veronmaksajien rahoja kohtaan voi olla ja, ja, kuinka helppoa tämä ilmastotaistelu on, kun ei tarvitse omista rahoista maksaa mitään eikä tarvitse välittää siitä, minkälaisia hintoja veronmaksajien äh, kukkarolla käydään, käydään tota, maksattamassa. Et jos ajatellaan ihan tuommoinen 62 000 euroakin Alvi Nolla-autosta, niin ei tavan kansalaisella mitään syytä edes ruvata haaveilemaan moisesta. Tämä on niin pöyristyttävän pöyristettävän kallis auto, puhumattakaan siitä, että se olisi yli, yli 100 000 euroa. Ja mun mielestä tässä niin tulee oivasti esille se kaksinaismoraali, että, että, että pienitulosten ja, ja köyhien ää, toimeentulosta huolestunut köyhyystutkija ja vihreä ministeri haluaa pelastaa ilmaston ää, ostamalla valtavalla veromaksajien kustantamalla summalla itselleen tuliteran auton. Ja siis mun mielestä niin yhtenä älyttömimpänä juttuna, että tämä auto, mikä vaihettiin, siis oli vuoden 2019 malli. Siis vuoden vanha auto, saantonni auto, piti vaihattaa tuliter- tuliteran autoa. Ja millä tavalla tämä pelastaa yhtään mitään? niin ei tietenkään millään tavalla. Tämä pelastaa ainoastaan ministerin oman imagon, ei yhtään mitään muuta. Ja tästä on puhuttu aikaisemminkin, että minkälaisia autoja esimerkiksi valtioneuvostolle hankitaan. Ja täällä on kovan luokan premium-autoja, joiden esimerkiksi Rinteen hallituksen aloittaessa niin hankittiin melkein 700 000 uutta kaaraa. On vitossarjalaista, on Volvoa, on Mersua, on Bemaria. Ja ihan mitä vaan. Ja esimerkiksi puhemiehen auto. Uh, mä ymmärtäisin, jos, jos tämmöisille niin kuin, olisi joku erityinen syy, miksi esimerkiksi puhemiehen auton tarvii maksaa 103 000 euroa. Mutta kun mä en, en niin kuin suoraan sanottuna keksi. Mä en myöskään keksi, miksi ihmeessä Helsingin uh, poliisilaitoksen käytöksessä pitäisi olla saanut tuhannen euron, euron tota, Mersu tai miksi poliisihallituksen Ö, tota, johdon tarvitsee ajaa melkein 90 000 euron mersuilla. Et, tai yhtään millään autolla. Siis, Nämä kustannukset on täysin ö, kohtuuttomia ja kaikki, kaikista näistä pitää edelleen muistaa, että on alvi nolla. Ja tämä sama hallitus, mä haluan nyt alleviivata tätä, tämä sama hallitus ö, on oman tavoitteensa mukaan puolittamassa liikenteen päästöt. Ja ne keinot, jolla nämä liikenteen päästöt ollaan puolittamassa, on tietenkin polttoaineen hinnankorotukset, autoilun hinnankorotukset. Ja kuinka helppoa onkaan tehdä tämmöisiä korotuksia, kun se ei tunnu omassa pussissa pätkän vertaan. Mun mielestä tämä, tämä alkaa olla jo tämmöistä vähän niin kuin neuvostoliittolaista nomenklatuuran meininkiä, jossa, jossa ylimmälle virkaeliitille ja, ja tuota puolueen silmää tekeville, niin millään ei ole mitään väliä, ja, ja sitten tuota, tavan kansalaista kyykytetään niin, että, että polvissa rutisee. Et olisikohan tässä niinku terveempi juttu kuitenkin ajatella, että jos oikeasti halutaan olla niinku esimerkkeinä, niin, niin tuota, pistetään ministerit sinne, sinne busseihin ja, ja tuota, metroihin ja paikallisjuniin, mihin he, he haluaa omilla päätöksillään tavan kansalaiset laittaa. Ja jos se ei kelpaa, niin ehkä sitten meidän täytyy puhua siitä, että onkohan henkilöauto sittenkin äh, jonkinlainen edellytys tehokkaan arjen hoitamiselle ihan tavankin perheessä. Että jos ministeriöiden, ja mä ymmärrän, että ministeriöitä kuskataan autolla, totta kai ministeriöiden aika on kallista, ja se mun mielestä nimenomaan alleviivaa sitä, miksi henkilöautoja käytetään. Koska äh, fiksu tyypit ei käytä omaa aikaansa esimerkiksi bussissa istumiseen, jos siihen ei ole jotain erityistä hyvää kannustinta, vaan, vaan autolla voidaan saavuttaa, henkilöautolla voidaan saavuttaa merkittäviä etuja ihan tavallisenkin kansalaisen arjessa. Niin, niin totta kai sitä voi sitten, niin ministeri mun mielestä voisi ja yleisesti ottaen hallitus voisi pohtia tykönään, että miksiköhän ihmiset oikeasti ajaa niillä yksityisautoilla, että hyvin harva niin kiusallaan sitä tekee. Ei Suomessa autoilu ole niin halpaa, että täällä huvikseen niin autoa pihalla käynnissä, vaan kyllä sille yleensä niin löytyy joku syy. Ja, ja tuota, nyt ehkä ministereillä ja, ja tuota, poliisihallituksen johdolla ja kaikilla muullakin virkahessulla syytä mennä, mennä niin itseensä, että mitä kaikkea tämän ilmastonmuutoksen pelastamisen nimissä voi tehdä. Ja olisiko näissä autohankinnossa syytä ajatella, että joku kohtuus voisi olla paikalla. Että voitaisiinko me ottaa esimerkiksi Tämä on tuota, suomalaisen autokannan keskimääräinen hinta esimerkiksi äh, ohjenuoraksi sille, että minkälaisia autoja hankitaan. Niin ehkä silloin ministereillä ja hallituksilla ja poliitikoilla alkaisi tulla kannustimia äh, pikkusen miettiä, että millä tavalla autoilua Suomessa verotetaan. Et jos 2019 äh, auton keskimääräinen hinta on ollut 6800 euroa. Ni, niin olisiko siinä sitten se hintakatto? Tai heitetään siihen plus-miinus kymmenen pinnaa. Niin sillä saa sitten ministerit ja, ja tuota, valtioneuvoston muut hessut ja, ja virkajohto ja kaikki, niin saa tämmöisellä hinnalla sitten ostetaan uudet autot. Et joko nuo nykyiset ajetaan loppuun, tai sitten saa vaihtaa tämmöiseen auto. Niin sitten varmaankin ää, tuota, alkaa tulla jossain vaiheessa mieleen, että et kuinka paljon Suomessa oikeasti auto, autoilua verotetaan, kuinka hemmetin kallista työssäkäynti on tällä hetkellä, on autoilevalle ihmiselle, ja et ei, ei kaikilla ole mahdollisuutta kulkea julkisilla, ä, tota, ajo tai julkisella liikenteellä. Se on ihan selvää tämmöisessä pitkien etäisyyksien harvaan asutussa maassa. Täysin selvä asia, ettei pakottamalla, ettei ä, polttoaineveroa loputtomasti nostamalla, ja autoluhintaa ä, nostamalla, niin e, nämä asiat ei muutu. Ainoa asia, mitä tapahtuu, on se, että kansalaiset muuttuu entistä köyhemmiksi. Ja se on aika, aika surullista, että kun me joudutaan maksaa nyt nämä, nämä tota, poliitikkojenkin hemmetin kalliit autot, niin sitten meitä niin kuin, kurmuutetaan vielä lisää. Et semmoista. Tämmöistä mä niin kuin, ajattelin tällä kertaa, että joku suhteellisuuden taju olisi mun mielestä niin poliitikkoja ja nomenklatuurankin piettää. Mutta sitten seuraavalla kerralla ehkä tästä, tästä sitten lisää. Muistakaa painella peukut ylös alas, jättää kommentit, jakaa videot, tilata kanava, you know that shit. Palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.